Moi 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 kaikki. Oikein hyvää iltaa. Tästä teille kuuluu. Mulle kuuluu ihan hyvää. Tänään on ollut työteliäs päivä taas vaihteeksi. Ja sen lisäksi, että on ollut työteliäs päivä, niin mä oon päättänyt, että mä lopetan striimaamisen. Niin, mä oon päättänyt lopettaa striimaamisen. Mulle tuli just 8 vuotta täyteen striimaamista. Mä en viittinyt juhlia sitä teidän kanssa, koska mä oon tiennyt jo jonkin aikaa, että mä tuun lopettaa striimaamisen ja en olisi pystynyt juhlimaan sitä teidän kanssa. Tai silleen, olisin varmasti itkenyt koko striimin ja sitten te olisitte miettinyt, että miksi toi itkee. Mut joo, oon tiennyt jo jonkin aikaa. Ja miksi mä lopetan striimin, niin, tai striimaamisen, niin mä koen sen silleen, että mulla tällä hetkellä se vie paljon enemmän aikaa kuin mitä se antaa enää. Ja mun on aika keskittyä ihan muihin juttuihin, omiin juttuihin, taidejuttuihin, syventyä ja paneutua enemmän. Ja niin. Mä oon, mä oon kyllä miettinyt tätä jo pidemmän aikaa. Ensimmäinen ajatus tästä tuli joskus, no yli vuosi sitten, 1,5 vuotta sitten. Mutta sitten kun muutti omilleen, tai siis yksin, niin striimaaminen alkoi taas tuntua ihan erilaiselta ja kivalta. Sitten nautti taas eri lailla. Mutta sitten tässä viimeisen vuoden aikana, niin se on taas alkanut olemaan enemmän semmoinen taakka kuin semmoinen niin kuin, että mä nauttisin siitä sen enempää tai silleen. Ja mä oon tosi kiitollinen teille kaikille tästä yhteisöstä, mikä tänne on vuosien aikana öö, rakentunut. Ja kaikki ystävät, mitä mä oon täältä löytänyt. Mm. Silti mä rupeen itkeä, vaikka mä ajattelin, että videolla tää olisi helpompaa. Mutta joo, meillä on ikimuistoisia kokemuksia. Meillä on ikimuistoisia kokemuksia. Onneksi mä voin leikata tätä vähän. Niin, meillä on ikimuistoisia kokemuksia täältä. Ja mä en olisikin päässyt kokemaan niitä ilman striimiä. Ja niin. En ois tässä, en ois sama ihminen, jos en oisikin ruvennut striimaamaan. Tämä on kasvattanut mua ihan valtavasti viimeiset 8 vuotta ja se on tehnyt minusta minut ja mä oon tosi iloinen siitä, että mä aloitin joskus striimaamaan. Ja niin, edelleen, edelleen en tiedä, kuinka paljon voin painottaa sitä, että kuinka kiitollinen mä oon kaikista näistä vuosista teidän kanssa. Mut niin, on aika jatkaa eteenpäin ja antaa uusien tuulien puhaltaa. Vihtorikin kiittää kaikista huomion osoituksista ja muista paijauksista. Mä en kuitenkaan kokonaan katoa,
mua pääsette seuraamaan edelleen kuitenkin muista someista. Mä en tuu poistamaan mun kanavaa. Mä en tuu poistamaan Discordia. Että esimerkiksi Discordiin mä tuun edelleen kertomaan uutisista asioista, mitä mun elämässä tapahtuu. Ja edelleen jos esimerkiksi Ellu pyytää minua sen liveen tai joku muu, niin aion osallistua. Mutta mun omalle kanavalle en tuu enää pitää striimejä. Mulla on nyt kaikkea muuta, mitä mun pitää lähteä rakentaa, niin aion keskittyä niihin. Ja toivottavasti pysytte mukana kuitenkin seurailemassa meikäläisen meininkejä muualla kuin Twitchissä. Joo. Että en katoa ihan kokonaan, älkää sitä pelätkö. Mutta täältä mä katoon. Paitsi jos Ellu pyytää mut sen liveen. Niin me voidaan nähdä siellä. Ja vaihtaa kuulumisia. Mut joo, on haikeeta. Ja vaikeeta. On aika mennä koskettaa nurmikkoa. Koska tää oli tässä. Mansikkahillo ja kermavaahtoja. Mansikkahillo ja kermavaahtoja. Mansikkahillo ja kermavaahtoja. Lättyjää. Mansikkahillo ja kermavaahtoja. Mansikkahillo ja kermavaahtoja. Mansikkahillo ja kermavaahtoja. Lättyjää. Njam njam njam. Njam njam njam. Mansikkahillo ja kermavaahtoja. Mansikkahillo ja kermavaahtoja. Mansikkahillo ja kermavaahtoja. Lättyjää. Mansikkahillo ja kermavaahtoja. Mansikkahillo ja kermavaahtoja. Mansikkahillo ja kermavaahtoja. Sun suu asennoituu siihen, että se saa kohta herkullisia makeita plättiä, missä on Mansikkahillo ja kermavaahtoja. Sit sä oot silleen njam njam njam. Mut sitten kun sä katsot, että siinä on tarjolla jotain vitun silliä ja sit se on sellainen Mansikkahillo ja kermavaahtoja. Mansikkahillo ja kermavaahtoja. Mansikkahillo ja kermavaahtoja.